Hei, monissa tehtävissä esimerkiksi rakennusalalla ja teollisuudessa työnantaja voi vaatia työntekijöiltä voimassa olevaa työturvallisuuskorttia. Työturvallisuuskortti on kehitetty yhteisten työpaikkojen työturvallisuuden parantamiseksi. Tässä videossa kerron sinulle, mistä löydät tietoa alkavista työturvallisuuskorttikoulutuksista. Koulutuksia kannattaa etsiä työturvallisuuskeskuksen sivulta osoitteesta työturvallisuuskortti.fi kirjoitettuna ilman ääkkösiä. Valitsemalla etusivulta työturvallisuuskorttikurssit pääset kurssihakuun. Koulutusta on tarjolla monella eri kielellä ja myös verkossa. Tutustu oman alueesi koulutustarjontaan. Lisätietoja voit kysyä meiltä koulutusneuvonnasta.